Nyt ollaan täällä metsässä luovuttamassa asiakkaalle tämmöistä ihan tuliterää Kesla Hitachi kaivinkoneharvesteripakettia. Ja tässä on semmoinen hyvä tilanne nyt meille sitten jutella vähän laajemminkin näistä kaivuriharvesteriasioista. Ja tässä koneen uusi omistaja Aki, mikäs sinut sai kiinnostumaan tai valitsemaan kaivuriharvesterin nimenomaan ja sitten erityisesti vielä kääntymään Keslan puolella? Tosiaan kaivikoneen vaihto tuli eteen ja ajatus siitä, että uudessa seuraavassa koneessa voisi olla myös hakkuuvarustelu, että se monipuolistaa tietenkin koneen käyttöä, että talvella pääsee myös käyttämään, että muutenhan koneen melkein seisos ainakin minun käytössä. Ja sitten siitä olin kyllä tietoinen, että Kesla valmistaa ja tekee kouria ja tekee kaivuriasennuksia. Ja sitten siitä nettiin etsimään tietoa ja kuvia ja videoita aiheesta ja siitä sitä lähdettiin sitten rakentamaan. Tämähän se Suomessa monesti on se tavallisin motiivi lähteä varustelemaan kaivinkoneita. Suomessa tietysti kaivinkoneharvesterit on puunkorjussa vähän semmoinen harvinaisempi juttu, mutta sitten taas maailmalla Kesla tekee kouria ympäri maailman ja niitä laitetaan itse asiassa valtaosa maailmalla menee kaivinkoneet puomipäihin eri markkinoilla. Mitäs Janne, sitten ne syyt, miksi kaivinkone on siinä suositumpi monessa kohteessa kuin? No, kaivinkoneitahan löytyy maailmalta paljon, että todellakin samalla tavalla käytetään useassa eri työssä ja kaivinkoneet on kuitenkin kohtuullisen edullisia työkoneita kaiken kaikkiaan ja monesti on siellä myös tätä kaivinkoneen valmistustakin eri maan osissa ja eri paikoissa ja tämä jälleenmyyntiverkosto on kovin vahva ja sitä myöten myös niin löytyy tämmöisiä alueellisia vahvoja pelureita, jotka sitten pystyy järjestämään tämän jälkimarkkinoinnin ja huollon äärimmäisen hyvin ja kohtuuhintaisesti. Eli ne on kuitenkin sillä tavalla niin kuin vähän yksinkertaisempia alustakoneita ja sitä myöten, niin kuin jos puhutaan vaikka kehittyvistä markkinoista, niin siellä nimenomaan tämmöiset hintatekijät ja niin kuin elinkaarikustannukset muut niin tulee arvoon arvaamattomaan ja nämä on merkittäviä tekijöitä. Ja tosiaan se saattaa alueellisestikin vaihdella tämmöisen niin kuin jälkimarkkinoinnin taso. Ja siellä on sitten eri merkkisiä kaivureita mahdollisesti, jotka menestyy hyvin alueellisesti. Ja meillähän ei ole sinänsä niin kuin ongelma, että minkä merkkinen kaivinkone on, mihinkä meidän koura laitetaan, vaan meiltä kyllä löytyy sillä tavalla niin kuin ratkaisut kaikkeen. Et kyllä minä niin kuin näkisin, että se investointikustannuksen alhaisuus on yksi, on helppo lähteä urakoimaan ja tekemään niitä päätöksiä ja tosiaan sitten siellä kun on turvana todellakin se huolto ja sitten käyttökustannukset siinä lisäksi on edulliset, niin mikä siinä. Ja toki niin kuin maailmalla muutenkin niin tehdään myös niin kuin kaivurivalmistajien kanssa jonkun verran yhteistyötä. Et sitten tämmöisiä niin kuin valmiita kaivuripaketteja niin kuin meidän asiakkaat saa ympäriinsä. Japanissa muun muassa niin on hyvää yhteistyötä kaivurivalmistajan kanssa ja nämä on todellakin aika lailla pitkälle vietyjä ratkaisuja sitten sinne. Joo, Japanissahan on se varmaan 1500 Kesla-kouraa kaivinkoneiden pomipäässä töissä tänäkin päivänä. Kyllä, että tuossa joku aika sitten sielläkin metässä kun käytiin, niin ihan tämä ensimmäinen Keslan harvesterikoura oli vielä käytössä ja kovin tyytyväisiä koneen käyttäjiä siellä on, että Japanissa on tietysti on niin kuin olosuhteet on muutenkin niin kuin haastavat, että sinne vaaditaan vähän erilaisia ja erikoisempia ratkaisuja kuin ihan perinteinen tämmöinen niin kuin yhdistelmä, että paljonhan siellä on istutusmetsiä, jotka on vuoren rinteillä ja sinänsä sitten myös tämä maasto on aika lailla haasteellista, se maaperä on kovin pettävää ja sitä myöten sitten niin sinne ei voi mennä ihan kovin raskalla koneella sinne urille tekemään niitä töitä, vaan meillähän esimerkiksi sykekourat on hyvä ratkaisu sitten sinne Japanin olosuhteisiin, että ne toimii hyvin pienemmilläkin alustakoneilla
Eli paino-ongelma ei tule eteen ja sitä myöten sitten niin ne pystyy kuitenkin isoa puuta, isoa oksasta puuta käsittelemään hyvin. Että tämä sykekoura on siinä mielessä niin kuin ihan mielenkiintoinen lisä tähän meidän rullakooravalikoon. Yksi pointti varmaan tuohon kaivurin harvesteluun varusteluun ja sitten tavallaan näihin käyttäjiin, niin kaivurikuskeja on paljon helpompi saada kuin varsinaisia motokuskeja. Eli se on tavallaan se alustakone on tuttu sille käyttäjälle. Sen on paljon helpompi oppia sitten ne vaateet, mitä sitten tarvitaan, kun se hakkuupää laitetaan siihen kiinni. Että sekin on varmaan minkä takia se on aika yleistä tuo. Kyllä, nimenomaan silloin, kun mennään semmoisille alueille, missä ei tämmöistä metsäkoneen kuljettuja koulutusta ole samassa mittakaavassa kuin vaikka Suomessa tai Pohjoismaissa. Kyllä. Ja varmaan tässä Akinkin tapauksessa, niin sulle alustamerkki oli tuttu entuudesta, eli siihen lähestyit sitten alustamerkin edustajaa ja sitä kautta lähti purkautumaan tämä vyyhti sitten tähän varusteluun, mitä kaikkea tähän koneeseen laitetaan. Ja... Joo, kyllä. Vanha konekin on Hitachi ja siitä se oli helppo lähteä sitten kauppaan hieromaan ja siinä on rotaattori ollut Keslan yhteydessä, eli itse ei ole tarvinnut, eli rotaattori on hoitanut Keslalle kaiken ja käytiin Keslalla myös täällä silloin tutustumassa lauantaina. Kimmo otti meidät tänne kattava esittely ja kyllä jokaiseen kysymykseen sai vastauksen ja vielä vähän enemmänkin. Niin minkälainen merkitys sillä loppujen lopuksi sitten oli sinun valintapäätöksen sillä, että sait niin kuin mukautettua sitä varustelua just semmoiseksi kuin itse halusit ja saitko just semmoiseksi kuin itse halusit? Kyllä, ja se alku epäilytti, että pystyykö niitä minun toiveita toteuttamaan ja ne pystyttiin. Eli samalla kahvolla pystyy käyttämään kaivupuolta sekä hakkuupuolta. Eli ei tarvitse olla pakillista avaimia, kun se muutetaan. Joo, se on aika nopea tässä koneessa, varsinkin kun tässä on NTP10 pikakiinnike extenderille. Se on meillä yksi vaihtoehtoinen varuste myös tuon extenderin kiinnitykseen. Niitä on tehty sitten myös muillekin pikakiinnike tyypeille. Plus sitten se, että täällä kun sulla on sitten indeksaattorin rototiltti siellä olemassa, niin sen kahvoihin toiveistasi silloin integroitiin tämä harvesterikäyttö ja käytännössä hakkuupäävarustuksen purku ja kauha tilalle ja toimet alkaa toisella, niin se on varmaan se puoli tuntia, alle tunti. Et se on tosi nopea vaihtaa puolin ja toisin. Joo, ja sitä siinä haettiin, että se on nopea, että se onnistuu sitten vaikka työmaalla siinä vaihtaa se, että jos on tonttihakkuuta, ojalinja, tiehakkuuta. Kyllä, kyllä. Sitten siinä pystyy vaihtamaan hakkuuvarustuksesta kaivuuvarustukseen, että se on niin kuin vaivaton, helppo, nopea. Kyllä, kyllä. Mites Aki sitten tämä koneen ostaminen, hankinta, sinä saat koko paketin jälleenmyyjältä yhdellä paperiallekirjoituksella. Minkälainen prosessi tai mikä maku siitä jäi? Kyllä todella hyvä, eli alustakoneen Hitachi myyjä rotaattori Pirkkalaan. Olin helmikuussa yhteydessä ja sitten sitä ruvettiin miettimään sitä hommaa, että miten siitä, minkälainen kone ja mitä varusteita siihen laitettaisiin. Tätä Kesla-puolta. Ja kaikki on tapahtunut aika nopeasti, että kun otin rotaattoriin yhteyttä, niin seuraavalla viikolla jo Keslalta oltiin yhteydessä ja täällä tiedettiin, että nyt rakennetaan kone ja siihen haluttaisiin Kesla hakkuu varustelua. Ja no sitten siitä varmaan taas viikko, niin oltiin jo täällä käymässä. Että kaikki on tapahtunut nopeasti ja nyt on toukokuu ja kone on tässä valmiina. Että minun mielestäni ainakin niin todella nopeeta. Tuossa Mika äsken sinun kanssa tarinoikin tuosta ostamisen helppoudesta ja siitä, miten se muodostui sitten se paketti tämmöiseksi Keslaksi. Niin tässä on todellakin toteutettu toiveitasi, mutta valtaosa näistä asioista on meillä löytyy nimikenumeroiden takaa. Että ne on Kesla X-Timberissä löytyy sieltä listoilta ja sitten pientä räätälöintiä siihen plus sitten näitä ylävaunun alasuojauksia ja työkalulaatikkoa ja puomiston putkisuojia. Ne on vielä tuolla meillä asentamatta paikalleen, mutta ne on sitten sitä lopullista viimeistelyä tälle paketille, kunnes tämä sitten toimitetaan sulle sinne metsään ja
siellä luonnostikin on sitten se käyttöotto ja käyttökoulutus. Dokumentaatio meillä tähän laitteeseen on, meillä löytyy sähkökuvat, kuinka ne on kytketty noin indeksaattorin kahvoihin. Ja kaikkea löytyy, jos sitä joutuu joku siellä paikallisestikin tutkimaan sitä aihetta, niin ei ole pelkästään tulitikkuaskin kannessa olevia tekstejä, vaan niistä löytyy ihan hyvät dokumentaatiot, samoin kuin hydrauliasennuksista. Ja tosiaankin tässä niin yhteistyö rotaattorin kanssa oli just kun tehtiin tätä hydrauliikkaa tässä koneessa, niin oltiin yhteydessä sitten, kun meille tuli tämä alustakone tänne meille varustellut, että mitä siihen on jo tehty ja mitä tehdään toisiin. Ja työkaluvalinnoilla valitaan sitten oikea painetaso ja oikeat tuotot, että saadaan optimoineen tämä hakkuvarustelu siten, että sitten ollaan tämän valtamerkkien tasolla, kun ollaan metsässä siinä, että sillä ei siellä jäähän sitten jalkoihin, että se tuntuu myös sitten käyttömukavalta ja tuottavalta. Sitähän tässä on haettu, että kaikella mahdollisella saadaan mahdollisimman paras tuotto ja pieni polttoaineen kulutus. Niin se perinteinen tapahan on aina, kun kaivuriharvesteria rakennetaan, niin on se, että asiakas ostaa kaivinkoneen tuolta ja kouran täältä ja sitten vähän varusteita tuolta ja sitten tuolla joku laittaa ne yhteen ja jos saa ne laitettua ja projekti yleensä kestää hirveän kauan ja lopputuloksesta ei ole sitten niin varmaa ja sitten ainakin jos tulee ongelmatilanteita, niin sitten kuka sitä vastaa. Ja Kesla-ajatushan tässä on tietysti tämä Axtimber-konsepti, se, että meiltä asiakas saa tuotteen eikä projektia. Miten Aki asiakkaan näkökulmasta sen, että mikä merkitys sillä on? Totta kai se on tärkeää, että on tukea ja turvaa ja tuntuu siltä, että sitä on saatavilla. Elikkä varaosien saanti, vikatilassa voi kysyä joltain, kaikki tämmöinen. Totta kai se on tärkeää, huolto ynnä muu, mikä siihen liittyy. Niin se tuo sitä turvaa niin sille ja tässä toiminnalle. Meille tässä järjestelmässä niin turvallisuus on niin kuin numero ykkönen aina. Eli siihen pohjautuen just kaikki meillä on. Löytyy varustelistalta turvalasi, mikä muun muassa tässäkin koneessa on laitettu. Ja, et kuten kerron, meillä tehdään kaikki silleen, että se on varmasti turvallinen käyttää ja siellä pääsee minkä tahansa tarkastelun. Ja se on dokumentoitu se asennus. Et se on meille ykkönen. Puhutaanpa sitten, ollaanko täällä kotimaassa tai meidän vientikohteessa, niin on se sama ohjeistus on joka paikassa. Ja ollaan tavallaan niin kuin saman brändin ja saman konseptin alla koko ajan. Että ja laatutaso on sillä kokonaisuudella sama sitten. No sitten kun tämmöistä pakettia aletaan varustella, niin mitäs ne nyt sitten oikeastaan on ne asiat, mitä pitää ottaa huomioon, mitkä kokonaisuuteen vaikuttaa? No tietenkin ehkä tärkeimpänä se on tuo kouran koko, että sillähän siinä työskennellään. Ja silloin omalla kohdalla pääsin näkemään kentällä pienempää versiota tästä, mutta sitten kuitenkin tämä isompi koitu niin kuin omalle kohdalle puuston koon perusteella paremmaksi. Joo, sehän se pitkälti sanelee se puuston koko just sen kouran tarpeen. Ja tietysti Keslalla on tosi laaja mallisto kouria, että löytyy kaikenlaisia puustoja. Sitten myöskin alustakoneisiin, että ihan sieltä reilun 6 000 alustakoneesta aina sinne lähes 30 000 koneisiin, niin kaikkiin löytyy sopiva koura ja kaikenlaiselle puustolle. Tämä oli vielä sitten silleen, että tämä oli niinku sovelias tälle alustalle, että kilowatit ja öljyntuotto, eli moottoriteho öljyntuotto oli tavallaan silleen, että voitiin tämä yhdistelmän rakentaa ja toteuttaa tämmöisen. Toki meillä sitten on se, meillä on eri variaatioita tästäkin kourasta, että meillä on laaja vetomoottorin koko valikoima, mistä voidaan valita ja optimoida tavallaan, se on yksi osa sitä optimointia. Niin valitaan tavallaan siihen hydrauliikkaan sopivat sitten vetomoottorikoot ja sahanmoottorit ja tarvikkeet, että sillä pystytään se hieno säätö tekemään, että kouran fyysinen koko pysyy samana, mutta sitten tavallaan kouran sisältöä ja varusteita muokataan sopivaksi alustakoneelle ja puustolle. Niin kaivinkoneessa kuitenkin lähtökohtaisesti moottorin tehot ja hydraulikan tehot on aika paljon pienemmät kuin varsinaisessa hakkuukoneessa, että siellä joudutaan aika monta temppua tekemään tässä kokonaisuudessa, että sillä päästään tuotoksessa sitten samalla tasolla. Kyllä joo, se on aika iso juttu. Siellä on kuitenkin kaivurista saadaan helposti reilusti työpainetta, mutta sitten siinä leikataan myös litroja.
Ja kuitenkin se on kombinaatio kahdesta asiasta, sekä paineesta että tuotosta, että me saadaan oksapuusta pois. Ja sitähän tässä on hioskeltu nyt sitten jo Kesla-historiassa aika kauan, että saataisiin tavallaan niin kuin se timantin kärki mahdollisimman teräväksi, että meillä olisi optimoitu kaikki, saataisiin kaikki mitä kaivurista on otettavissa. Se oli niin kuin rotaattorin kanssa yhteistyössä, kun tätä tehtiin, tätä alustakoneen säätöä, työkoneen valikkoa, niin siellä just, että kaikki mitä on tarjolla, niin kaikki otetaan tänne päähän vastaan, että täällä myös selvitellään se, mitä tuolta on saatavissa. Niin siinä on kaksi asiaa, että tuolta ensinnäkin saadaan puominpäähän asti kaikki ne litrat, kaikki kilowatit, mitä sieltä on otettavissa. Ja sitten toinen, että miten ne tässä otetaan hyödyksi. Että kyllä, kourahyötysuhde on silloin, kun ollaan pienillä tehoilla liikkeellä, niin ihan avainasemassa. Kyllä, kyllä. Ja siinä tietysti se lähtee tuolta Keslan 2VD-tekniikasta. Rullageometristä, kaksi vetomoottoria. Ei ole tarpeen tässä kokoluokassa olla 3VD-koura, missään 4-moottorisilla aina vaan rajoitetaan ja syödään sitä nettotehoa. Ja sitten väljäventtiilistö, käyttöventtiilistö ja oikeat säädöt. Säädöillä on tosi iso merkitys tässä pelissä, että vaikka se sijoitettaisiin mihin niin huonosti säädettynä, niin siitä ei parasta mahdollista pakettia saada. Meillä se tietotaito ja sitten se kokemus, mikä on hakkuupää valmistuksesta jo 80-luvulta lähtien. Ja näitä kaivuriharvestereita on varmaan eniten maailmassa tehty nippuun, niin sillä me saadaan siitä asiakkaalle semmoinen sopiva ja asiakastyytyväinen paketti aikaiseksi. Ja sinne on tosiaan tuonne alustakoneen hydrauliikkaankin suunniteltu ne paketit, asennuspaketit, mitä venttiilejä sinne tarvitaan. Kyllä, ja muuta. Ne on sitten semmoisia yleismallisia kittejä, että vähän koneesta riippuen valitaan eri palikat ja ehkä vähän sitten sovitusosia sinne, mutta kyllä. Se perusratkaisut on suunniteltu. Kyllä, ja sillä käytännössä sitten mahdollistaa se mahdollisimman alhainen polttoaineen kulutus. Eli silloin, kun ei tarvita sitä koko tuottoa joillekin liikkeelle, niin sitä ei myös tarjota sitä koko tuottoa. Että siinä on yksi iso osa mittalaite. Tällä hetkellä siellä on Technionin valmistama mittalaite, missä on kaikki mahdolliset valmiudet ja ominaisuudet tämän päivän hakkuutarpeisiin, ja sitä kautta me myös saadaan sitten nämä pumpuohjaukset ja hakkuupääohjaukset sovitelleen kaikkiin alustoihin ja kaikkiin paketteihin sopivaksi. Ja siellä voidaan sitten pyytää tarvittaessa peruskoneelta sitä tavaraa tänne kouran päähän, mitä tarvitaan. Eli oikeat öljy- ja painetasot, kuten tässäkin koneessa on ne tehty. Et siellä on erinäisiä venttiileitä tuolla esiohjauspiirissä ja koneenhallintajärjestelmään liitettynä. No katsotaanko nyt sitten vähän tarkemmin tämän koneen varustelua, että mitäs kaikkea meillä tässä on. Ensinnäkin kouranahan täällä on Keslan 25RH-II. Janne, minkälaiseen alustakoneeseen ja minkälaiseen käyttöön tämä koura on passeli? No tämä on 25 on hyvä. Tässä on hyvä esimerkki tämä 13 tonnin Hitachi, mutta sanotaan noin 12 tonnin koneesta tuonne 16 tonniin niin sellaisella setillä. Ja oikeastaan niin kuin käyttökohteet, harvennukset ja päätehakkuut hyvinkin pitkälle. Tämmöinen niin kuin yleiskokoinen kone kaiken kaikkiaan. Erittäin monen käyttötarkoitukseen sopiva koko luokka. Ja sitten sopii myöskin tuonne eukaplantaaselle kuorintakäyttöön hyvin. Kyllä, siis just nimenomaan kun ollaan puhuttu tästä optimoinnista ja kaikista niin kuin, näistä hienoista lisävarusteista, mitä kaikkea on olemassa, niin sopivilla optioilla ja sopivilla varusteluilla, niin sanotaan nyt vaikka kuorivat rullat ja sitten soveltuvasti optioita valiten, niin eukan puinnissahan tämä on hirvittävän hyvä koko luokka kaiken kaikkiaan. Että ja aika pitkät kokemukset on siitä eukameitsistäkin 25. Kyllä, nimenomaan. Eukapro-versioita on siellä kentällä. Kyllä. Ja useinhan on niin kun eukalyptyksen koko on sellainen, että tämä on aika universaali siinä mielessä. Ja akasia myös. Ja hyvä hyötysuhteinen koura. Kyllä. Eli edelleenkin se polttoaineen kulutus, tehyt kuutiot. Kyllä. Niin tässä ollaan niin kuin hyvässä mittakaavassa ja suhteessa siihen. Kyllä. Toki sitten jos on pienempää
niin kuin plantaasipuuta, niin toki sitten meidän pienemmät versiot käypi vallan mainiosti, että nyt on puhuttua just siitä optimoinnista, niin haetaan sitä parasta ratkaisua sille käyttäjälle, asiakkaalle, että se pystyy kaikista kokonaisedullisemmin niin kuin tekemään sitä korjuutyötä, ja vastaavasti sitten on isompaakin koko luokkaa totta kai sitten järeimmille puille, että tällä pärjää hyvin siellä. Sitten jos mennään tuonne peruskoneeseen päin, niin seuraavana täällä on tämä extenderi puomi. Tässä on nyt tämä jatkeellinen 15-nen puomi. Näitähän on sitten muitakin versioita. Kyllä joo, eli sanotaan nyt, että mihinkä meillä kourat löytyy niin, ja minkä kokoista kaivuria käytetään, niin jokaiselle löytyy oikeastaan ratkaisu sitten myös tästä extenderivalikoimasta, että 8 tonnin, 7 tonnin koneesta, niin sitten mennään sinne 2-5, 30, niin löytyy extender 8 ja 10 ja 15, mikä on tässä nyt jatkeellisena. Ja sitten myös on jäykkä versio tästä ja sitten tosiaan extender 20. Ja sitten jos tätä extenderin ominaisuuksia ei välttämättä halua hyödyntää tai esimerkiksi haetaan vähän pientä kevennystä kokonaisuutta, niin toki löytyy sitten X-tip-adapterit vastaavan kokoluokan koneisiin. Eli silloin koura tulee suoraan tuonne puomin päähän, eli tätä tukikynkkää ei siinä juuri ole näin silloin käytetty. Ja monesti silloin tuolla varsinkin vientikohteessa, niin sieltä puretaan tuo kauhasylinteri ja sen varsto kokonaan pois, että se on pelkkä tavallaan tuppi. Sillä saadaan monta sataa kiloa puomin päästä pois. No joo, puhutaan just tässäkin siitä optimoinnista, että niin kuin sille asiakkaalle haetaan sitä parasta mahdollista ratkaisua, ja jotkut kohteet vaan on sellaisia, että sinne niin kuin vähän pitää nipistää, että jos on esimerkiksi pehmeitä maastoja ja muita, niin siellä on 100 kiloa joskus liikaa, että siinä mielessä niin optimoinnissa erittäin hyvät vaihtoehdot. Ja tässä on sitten vielä tämä pikakiinnitys. Joo, tämä oli asiakkaan toiveista. Näitä on tehty, kuten jossain vaiheessa aiemmin mainitsinkin, niin näitä meillä on useampaan pikakiinnikeversioon tehty. Että se ei ole pelkästään tämä TP10, vaan siellä on sitten S-sarjan kiinnikkeet, mitä käyttää yleisesti Volvoissa ja muissa koneissa. Että lähes kaikkiin eri versioihin meitä löytyy suoraan sitten valmiit palat, millä se voidaan toteuttaa. No sitten jos mennään eteenpäin, niin seuraavana puomistossa tietysti tuo putkitus, millä öljy tuodaan kouralle, niin mitäs Kimmo sanoisit, mitä siellä on niin kuin tärkeää huomata? Ennen kaikkea siinä on tietysti tärkeää, että käytetään riittävää avarialinjoja. Tässä tapauksessa siellä oli kaivinkoneesta jo valmiina riittävän avarat linjat tänne. Osa niistä, ja sitten mitä meillä näkyy tällä puomistossa lisäputkitusta, niin siellä on sen takia, että siellä on kaapelisuojaputkeja, ja sitten on rotaattorin käyttö tässä on poikkeuksellisesti toteutettu sille, että se kaivurin oma kahva toimii rotaattorin käytön kahvana niin kuin metsäkoneessa konsaa. Se oli tärkeä tekijä tälle Akille koneen omistajalle, ja niitä on toteutettu aina muutamiin kohteisiin tarpeen mukaan. Ja todellakin, kun aiemmin puhuttiin siitä irrottamisesta ja kiinnittämistä, vaihtamista kaivuvarustukseen, niin se tapahtuu nopeasti. Isot pikaliittimet, sähkökaapelit meillä on rasiassa. Siellä on liittimet, Deutschin liittimet, mitkä on täysin vesitiiviit. Eli tämän muuttaminen todellakin kaivuvarusteiseksi niin vie sen alle tunnin. Et jos otetaan hakkuuvarustuksesta ja vaihdetaan kaivovarustukseen tai toisinpäin. Ja putken suoja puuttuu nyt tässä vaiheessa tästä kuvasta, että se on tuolla meillä valmistumassa, se on varmaan maalaamossa, että se saadaan siihen kiinni. Ja silloin on putket suojattu asiakkaan toiveiden mukaisesti. Ja tietysti silloin, kun toimitaan niin kuin suomalaiseen tyyliin metsässä harvennushakkuulla, niin tosi tärkeä juttu, että putket on tällä puomin näkyvällä puolella. Kyllä. Monestihan ne on kaivinkoneessa sijoitettu. Kyllä, ne voi olla kummallakin puolella, mutta tässä ne on silleen, että ne on aina näkyvällä puolella. Että niillä ei nojalle puihin, ja ensinnäkään niillä ei harvennuksella leimaa puita. Ja sitten ne ei ole solmussa sen takia, kun niillä nojataan puihin. Että tämä on se perinteinen rakennustapa tässä. No sitten, kun mennään vielä eteenpäin, niin huomio kiintyy tuon turvallisuuspuolelle. Eli siellä on meillä ohjaamoon tiettyjä turvallisuusasioita tehty. Joo, turvalasihan se on se ensimmäinen ja näkyvin tässä kohtaa nyt, että
Et käytännössä näihin, mitä meillä varustellaan tai missä asennossa ollaan mukana, niin se on oltava se turvalasi ja se asennetaan aina. Jos joku toisin tahtoo, niin asiakas ottaa sit itse siitä vastuun, että siihen ei laiteta syystä tai toista turvalasia, että se haluaa olla alkuperäisin laseen. Ja silloin kun meillä se kiinnitetään, niin meillä ei heikennetä alkuperäisiä rakenteita millään tavoin. Eli käytetään semmoisia kiinnitysmenetelmiä, että hyttiin ei poralla mitään reikiä, ei katkota mitään palkkeja eikä mitään muuta. Se on, kone on muutettavissa alkuperäiseen asuunsa milloin tahansa. Eli sinne käy se vanha lasisarja paikalle ja siellä on kaikki paikat silleen niin kuin ne on ollut. Tämä on ollut tapa meillä aina ja tämä on tuotteistettu tapa. Ja kaikki ne ohjaamon turvahyväksynnät ja testaukset pysyy voimassa. Kyllä. Sillä tavalla. Kyllä. Ketjuluotiasia on iso ja tärkeässä roolissa sen tavallaan eliminointi, että siinä ei joudu se kuljettaja sen ketjuluotin riskin alaiseksi, koska se ketjuluoti on tappava, jos käytetään jotakin muuta kuin turvalasia. Se ei todellakaan meidän asentamana, ei ole muuta vaihtoehtoa, kun se tehdään näin. Kyllä meillähän on sitten kourissa tietysti myöskin tuo ketjuluotisuojaus, mikä on testattu ja sertifioitu. Kyllä. Kyllä, ensimmäisenä maailmassa. Tässä on pohjapanssaria vaihdettu sitten vähän paksumpaa. Ja... Joo, itse asiassa tämä kun ei ollut metsämallin alusta, niin tässä oli jo jälleenmyyjän toimesta tehty tuonne alavaunuun suojauksia, eli sinne laitettu pohjapelti tuonne alle, että sieltä ei kivet, kannot, risut, kantturat nouse ylös. Sitten kun tätä meillä tässä oltiin tekemässä, niin huomasin, että tuon ylävaunun alapuolen suojaukset, pellitykset on tosi ohkaiset. Ja kysyin sitten jälleenmyyjältä siitä kautta sitten Akilta, että kuinka toimitaan, tehdäänkö ne täällä vai missä ne tehdään. Et suosittelen vahvasti, että tehtiin se käytännössä. Meillä on piirretyt kuvat kaikista, että sitä on nyt helppo sitten tehdä vastaavien mallin toiseenkin niitä. Ja ne on nyt semmoiset, että sieltä ei tule. Tuu kepit sisälle hyttiin eikä mihinkään muuhunkaan. Siellä on käytännössä aika paljon kalliita ja arkoja osia. Kaivinkoneen käyttöventtiilistö, moottoritilaan pääsy olisi ollut suoraan alakautta. Öljylauduttimet, vesihäntysyylärit ja kaikki tämmöiset, niin ne on nyt suojattu silleen, että alapuoliset karahkat ei ainakaan sinne hyppää sisälle. Turvakaarta on tuossa ja... Joo, turvakaari on meillä myös varusteena, mutta tämä on tehty ja toimitettu tuon koneen mukana, eli tämä on rotaattorilla tehty tämä. Meillähän löytyy hytin suojaputkisto kaiken kaikkiaan, missä on sitten puunkaattosuojat myös tuonne vastapainon päälle tulevat, että se ohjaa tavallaan puut pois koneen päältä, että se kaatunut puu ei jää mihinkään kohti hyttiä eikä sitten vastapainon päällekään. Jos tapahtuisi silleen, että tapahtuu pieni virhe kaadossa tai puu kaatuu semmoiseen suuntaan, mikä ei ollut toivottu suunta. Että semmoiseenkin varustukseen Keslalta löytyy sitten jo valmiit ratkaisut. Joo, ja hyvät valaistukset on siinä. Ja... Joo, työvalot on tässä nyt varsin riittävät. Voisin kuvitella, että noilla voi tehdä syksyn pimenevissä illoissa. Ja kun tulee talvikeli, milloin tämä varmaan sinne hakkuulle on menossa, niin on riittävät valkeat sitten siihen työsuorittamiseen. Tässä koneessa nyt ei ole lisää öljylauhdutinta, mutta tuolla lämpimissä oloissa se taitaa olla must. Joo, siellä on oikeastaan oltava aina. Joo. Siihen meillä löytyy sitten omat jalustasarjat. Tiettyihin merkkeihin on räätälöity silleen, että siihen on kiinnikkeet, ne käy kaikkiin alkuperäisiin koneessa oleviin reikiin, pultin paikkoihin. Ja siellä on tehty mitoitettu letkutus, mikä käy kaivinkoneessa alkuperäisiin paikkoihin, nippoihin. Että siihen on tavallaan tämmöinen plug and play -kitti olemassa. Että sille pystytään saamaan tarvittavaa sitten se lisäjäähdytys, jos se on missä tarpeen. Ja Aasian maissa, lämpimissä maissa, missä tahansa, niin se on oikeastaan aina. Näitä koneita on tuolla Etelä-Amerikassa paljon käytössä. Ja kyllä, kyllä. Aasiassa. Kyllä, kyllä. Ja sitten Aasiassa. Niin. Kyllä. Sitten tietysti hytistä löytyy, sieltä löytyy meidän mittalaitteelle oleva kapinkitti, eli hyttiasennussarja. Ja siihen on sitten vaihtoehtoja, tuonne mittalaitepuoleen löytyy monta Stanfordin täyttäviä. Ja tässä räätälöitiin asiakkaan toiveiden mukaan näytön koko hänelle sopivaksi. Ja sitten mittasakset löytyy telineestään tuolta kopista myös. Ja kuten jo aiemmin puhuttiin, niin tämä integraatio tähän indeksaattorin rototiltin kahvoihin, että sillä saadaan nämä hakkuupäätoiminnot
toimiva, että ei tarvii välillä vaihtaa kahveja, kun se työ ja toimi muuttuu välillä jopa nopeastikin, niin ei tarvii sitä Aki mainitsemaan isoa työkalupakkia, millä saisi aina sitten ruuvanneen tarvikkeet pois jo paikalleen. Tuo mittalaitteen varustelu on, se on tässä aika tärkeä juttu tässä, jos mietitään tarkoituksenmukaisuutta ja sitä koneen optimointia ja erilaisia käyttöolosuhteita, niin se, että tässähän on nyt kaikilla herkuilla alalla mittalaitteet, siellä on tiedonsiirtovalmius ja PC-valmius ja arvoapteeraukset ja kaikki tämän tyyppiset herkut tarjolla. Mutta sitten kouran ohjauksen osalta aivan täysin samat ominaisuudet oleva mittalaite voidaan varustaa sit huomattavasti yksinkertaisemmalla pienemmällä näytöllä ja vähän helpommalla käyttöliittymällä. Ja, et silloin kun näitä kalliita skandinaavisia erikoisominaisuuksia ei tarvita. Ja kaikki ne mittalaiteversioita on liitettävissä sitten tähän meidän Kesla Fleet-järjestelmään, eli tämmöinen langaton tiedonsiirtokoneiden etäseurantajärjestelmä. Eli sinne saadaan työmaatiedot, työaikatiedot, hakkuutiedot langattomasti siirrettyä pilvipalveluun. Ja sitten tietysti yhtenä isona erikoisuutena Keslalla se, että meillähän on sitten kuljettajien koulutuksenkin työvälineet nimenomaan kaivinkoneharvesteriin liittyen. Eli löytyy kaivinkonepohjainen koulutussimulaattori myöskin. Joo, se on mielenkiintoinen, erityisesti tuolla aloittavissa maissa, niin koneellistuvissa maissa, niin se on tärkeä olla tämmöinen mahdollisuus. Näitä kaivurikuskeja aloittaa sitten myös opettamaan sitten tämmöisen vähän toisenlaisen työn. Kyllä, niillähän ei ole tarkoitus se, että järjestetään 3 vuoden metsäkoneen kuljettajan koulutus, vaan nimenomaan se, että saadaan se aloituskynnys, että ne pääsee heti ensimmäisestä päivästä, kun pääsevät sinne oikealle työmaalle, niin kone on jo tuttu ja on se ajatus siitä, että mitä sille kuuluu tehdä. Kyllä, eikä rikota mitään vaan. On harjoiteltu hyvin. Joo. Niin hakkuupää ei ole koskaan sama kuin kauha. Jos on tottunut käyttämään kauhaa tuolla pommin päässä ja sinne sitten sijoitetaan hakkuupää, niin se on sillä ei mielellään hirveästi kolisteltaisi isoja kiviä eikä mitään muutakaan, että otettaisiin huomioon se siinä käytössä. Ja sitähän niille yritetään kouluttaa siinä kaikessa. Ja sitten toki just simulaattorin kanssa on helppo opettaa sitä mittalaitteen toimintaa ja sitten nimenomaan sitä hakkuusuunnitelmaa, että silloin kun puhutaan, että tehdään plantaasimetsissä täydellistä poistoa, niin se nyt on vielä kohtuu helppoa. Ne kasat on suurin piirtein ajomiesten ajettavissa, mutta sitten kun tehdään harvennusta, niin se vaatii jo vähän silmää. Ja siinä vaiheessa sitten tietysti tämä kompakti rakenne ja muu tämmöinen lyhytperäinen kone, niin kuin tässä on valittu, niin tällä on hyvä puikkelehti metsässä. Se menee siitä, mistä telalinnat menee, niin siitä käytännössä pääsee ajelemaan tälläkin, että sillä ei leimata jäljelle jäävää puustoa. No nyt on paketti käyty läpi. Miltä se Aki näyttää? Hyvältähän se näyttää. Ja ei kun töihin. Kiitos.